noin happianturit. Käyttänyt sitä tässä tovin ja että ainakaan enää on vikakoodeja tehnyt. Että alkaa vaan bensa loppumaan. Tuolla viitti lähtee edes arvuuttelen pääseekö tankille. Tosin tää on vielä leimaamattakin, mutta täytyy varmaan hakea bensaa ja kanisterissa ja käytellä sitä tässä nyt sitten ja ajaa pihalla. Ja täytyy varmaan toi konehuonekin pestä samalla kuin koko auton pesee. Tänään pitäisi tulla vähän aurinkoisempaakin, niin lehti toimii, se lähti taas päälle. Toinen. Onko siellä molemmat? Niin. Se vaatii nyt sitten vaan käyttämistä ja että rasva palaa sieltä pois, mutta ehkäpä mä pesen sen nyt vielä ensin. Sitten taas lämmittelee. Saa tuon kärryn pois. Mikäli nyt tulee semmoinen ilma tänään, että aurinko on, mikä lämmin ei ole, mutta penttelit joutuu vielä säätää, vähän naputtaa vieläkin. On anturivairoin aikoinaan se vuoti. Ei voida enää. Pesinpä tuota pitkästä aikaa, no moneen vuoteen pessyt konehuonetta ja pohjankin pesi. Selvästi kuuluu, että siellä joku venttiili naputtaa vielä, mikä sekin homma on vielä edessä. Ja se nyt on tossa käynyt aika kauan jo ja sitä ainakaan nää vika-ilmoituksia tuu. Nyt pitäis toi monttu sitten imuroida vedet pois sieltä ja lattialta ja katsotaan sitten sitä pohjaa, kun miten siisti sitä nyt tuli sitten. Monen vuoden liat siellä pohjassa oli. Joo. Täytyy ruveta tätä monttua. Tupekeijokin siinä kävi pikavisiitillä. Joo, mä rupeen siivoushommiin tässä.
onhan se nyt siisti sitten taas monen vuoden jälkeen. Vähän on vielä märkä, mutta tuossa se kävi aika kauan. Eikä mitään anturit kiukutellut. Tonkin olisi toki voinut vaihtaa tuon kolmannenkin tästä, mutta mut. No, ei siinä mitään. Kuivukot siinä nyt vielä muutaman tunnin ja sitten täytyy ajakki ulos, jos sattuu vettä vielä sataa, niin kun toi täytyy toi PT-vila ja tähän montulle, niin kun jos sattuu vettä sen satamaan, niin se ei se ihan hyvä juttu, jos vettä menee sisällä. Tämän mä suoristelin silloin ekana vuonna heti samalla keväällä, kun se oli aika rytys. Kumpis noista nyt tuli ensin? No, kun se on kaksi häirtintä. Toinen on uusi. No, en enää muista kumpi on kumpi. Lamput vaihdetaan tämän kautta tuon. No niin kuin niin sanotut parkit. Ja päivän jo valot. Jo alkuperäiset. Niin, tässä on tää nyt näkyy. Tää on jäädytin tuossa tuo. Se on uusi. Siitä menee myös tuonne laatikon jäähdytys samassa ja ilmastoon ja sitten tuo ensimmäinen. Niinpä se oli. Sitten siinä ilma suoratiin aika iso. Varmaan alkaa sulle aika vaihtaa sekin. Joo, täytyy roskia vielä jäi vähän tuohon, niin ei murraida pois. Ja